Pogostan kyläradio. Olevana talvena Ilomantsin kylämaisemasta katoaa merkittävä rakennus. Vuonna 1957 rakennettu ja nyt jo toiminnasta poistettu peruskoulu purettaan. Aiemminhan se toimi yhteislyseona ja oppikouluna. Parhaimmilla yhteislyseossa oli jopa 450 oppilasta, joten monelle ilomantsilaiselle koulurakennukseen liittyy muistoja useimmilta vuosikymmeniltä. Opettajat kuitenkin saapuivat Ilomantsiin muualta, ja yksi heistä on voimistelun opettaja Ritva Punnonen. Olet asunut Ilomantsissa 50-luvun loppupuolelta alkaen, ja vietät eläkepäiviä täällä edelleen. Mitäs sinulle nyt kuuluu? Kiitoksia. Eläkepäiviä vietetään ihan, jos huomaa, että joku nivel siellä täällä alkaa oikkuilla, niin kuin tänäkin aamuna, niin otettiin polvesta nestettä pois ja niin päin pois. Liikunta kierrettiin, olisi pitänyt mennä vesijumppaan, mutta jätetään vesijumppa nyt, hän kielsi tämän, jätetään vesijumppa väliin ja mennään sitten, kun on lupa mennä, kun tämä polvi paranee. Kuulostaa tuossa tosi aktiiviselle. Sinä tosiaan, niin mistä päin sinä muutit silloin aikoinaan? 59-hän sinä tulit tänne Ilomantsiin, tai te tulitte Väinön kanssa. No, jos minä ihan alun perin sanon, mistä minä olen kotoisin. Minä olen Viipurista kotoisin. Ja Viipuri on tullut käytyä muutaman kerran siellä, mutta se ei enää sieltä tule omakseen. Me asuttiin Viipurissa Monnepon puiston vastapäätä, ja mä oikein pidän sen laulun muiston puiston kauneimman. Niin tämä Monnepo on minun lauluni. Ja sitten isä oli sotilaana Viipurissa. Me kävelimme usein isän vastaan Linnansillan kadulla ja äidin mukana. Ja meitä oli paljon lapsia, kun vuoden välein lapsia syntyi, niin kuin siihen aikaan tahtoi olla. Että lapsia oli paljon, että meitä oli kolme tai neljä lasta mukaan isän vastaanottamassa, kun isä tuli työstä takaisin. Mutta isä sitten luopui sieltä työstään ja anoo tuonne Ylivieskan Nivalan suojelukuntapäälliköksi. Ja näin ollen me muuttimme Ylivieskaan juuri 5 kuukautta ennen kuin talvisota syttyi. Aha. Että me ei ollut evakoksi ollenkaan, vaan me tulimme Ylivieskaan. Mutta on se kumma juttu, kun soditaan tuolla Kannaksella, mutta sota on koko Suomen maassa. Me saatiin Ylivieskassa yö toisensa jälkeen juosta pakoon, ikkunat oli peitetty ja lentopommikoneet lensivät yli Ilomantsin toi Ylivieskan, koska ne hakivat sitä pohjoiseen menevää, Lappiin menevää rautatiesiltaa ja yrittävät pommittaa sitä. Ja me asuttiin kilometrin päässä sitä sillasta ja äiti teki tämmöisen muutoksen, että me muutimme Nivalaan, kun isä oli, virka oli Ylivieskan Nivalan seurakuntapäällikkö, niin muutimme Nivalaan. Nivalassa onkin aika mielenpainuva paikka, kun se oli presidentti Kallion talo tien toisella puolella, heidän päärakennuksessaan, meillä oli tien toisella puolella taloja. Siellä yläkerrassa muun muassa asui Kalervo Kallio, tämä kuvataiteilija Kalervo Kallio, ja hän sitten kerran kauniina kesäpäivänä otti myös lapset kaikki sinne alas lasiverantaan ja piirsi meissä kaikissa kuvan. Ja missä ne kuvat oikein on? Kukaan ei tiedä. Oikein harmittaa, kun hän on nimeä kumminkin maailmallakin, että niin nämä kuvat hävisivät. Mutta itse Kallion talossa oli meidän ikäisiä tyttäriä. Presidentti Kallion pojan tyttäriä. Mä en ole varma, oliko se Jouko vai Jorma, kumpi se isä oli, mutta jompikumpi pojista oli kumminkin. Ja Tellervalla Tuulikko ja tytöt, ja ne oli meidän ikäisiä. Ja mehän pyörimme siellä Kallion tiloissa, niin kuin hekin. Ja ei meitä ikinä pidetty, että menkää pois tieltä. Me oltiin ihan niin kuin luontevasti, saatiin pyöriä mukana. Meitä pyydettiin, me oltiin heiniä polkimassa heidän laulussaan. Ja meille tarjottiin kahvia, joka oli suolasta kahvia, joka oli meille aika outo, emme sijaikaa kahvia muutenkaan juotu, mutta lauttiin kumminkin suolasta kahvia, joka voi vieläkin aina muistaa, että en ole ikinä suolasta kahvia juonut. Tämä oli tämmöinen, ja kaikessa muutakin oltiin mukana. Tämä oli meille hirmu mukava paikka, tämä Kallion talo, kun me saatiin seuraa maataloelämää joka puolelta. Pidettiin kökkiä, tiedätkö, kun se mitä on kökkä,
pohjalaiset asioittaneet, ne on talkoot, mm-hmm. pidettiin karttakökkiä, kartattiin villaa ja tehtiin mitä lepäreitä ne on. Sitten tehtiin välillä teurastettiin pihamaalla oikein koko päivä oli tapahtunut ja samana päivänä tehtiin niistä suolista makkaroita pihamaalla. Mm-hmm. Ja kaikkea tätä seurattiin silmät tarkkana. Mehän oltiin varmaan kaikkein tarkimpia tarkkailista siinä, kun siellä tehtiin tätä talkohommaa oikein. Oikein, mä tänne maatalon elämää ihan kunnolla. Ja siinä noin kilometrin päässä siitä rannasta asui isoäiti Kaisa Kallio, mm-hmm. prinssin vaimo. Ja hän oli oma huvila siellä. Se oli pajariin meiltä, muistatko tämä huvila oli pajari. Vielä muistan tämän nimen. Niin mekin oltiin siellä pajarissa aika monta kertaa. Ja isoäitihan se oli meillekin, kun ne puhuu isoäidiksi, niin me sanottiin myöskin isoäiti. Mitä me muuten osattiin sanoa? Se oli, ja hirmu ystävällisiä ihmisiä, niin tämä kallio väki täytyy sanoa, että no, täytyy lähteä takaisin Ylivieskaan, kun vanhemman siskon oppikoulu piti lähteä Ylivieskasta Oulaisiin kulkevan junalla joka päivä tämä matka. Ja Ylivieskassa ei ollut vielä tämä oppikoulua. Niin hän rupesi kulkemaan joka päivä siellä Oulaisen matkalla. Ja minähän olin tämmöinen, joka harrasti liikuntaa ihan pienestä lähtien. Meillä oli hyvä opettaja, oli tämmöinen Helena Tanner, joka piti meitä kyllä, katsoa, tehtiin mitä pyydettiin tekemään. Me oltiin varmaan keppihevosia väliä tai jotain muuta, kun kaikki meni hyvin, mutta hyvä ohjaaja oli. Ja veti Ylivieskan tyttöjä oli paljon seurassa ja häneltä minä olen saanut voimistelu-oppini kokonaan, että uskalsin pyrkiä tulevaisuutta ajatellenkin. Ja Ylivieskan kuula oli jälleen minulle se, joka koulutti, pelattiin pesäpalloa ja urheiltiin ja me juostiin jopa, käytiin stadionissa juoksemassa viestikilpailua Ylivieskan kuulen joukossa. Mä pidin aikoinaan, että Ylivieskan kuulija ja Ylivieskan naisvoimista on kouluttanut minut tähän, kun mulla oli se liikunta opettaja oli pienessä lähtien aivan semmoinen toive. Ja se oli varmaan, se oli niitä isän peruja, nyt kun minä ajattelin jälkeenpäin, kun pääsin ylioppilaaksi Ylivieskassa, oli onneksi aina tommoinen mukava tommoinen kilometrin matka kouluun, niin pääsi kouluun kulkemaan ja joka ruokatunti me ajettiin. Oppikoulu oli vanhassa apteekin talossa Ylivieska, ja siellä Ylivieska on tämä oppikoulu. Niin sitä joka vuosi, mä muistan, mentiin maitokauppaan, kun ruokatunti oli, maitokauppa oli ne kortit, kupongit piti antaa sinne, maitokupongit ja nämä näin, ja ne mukaan tänne, kun vietiin maito kotiin, ja saatiin äidin aamulla keittämä puuro, joka oli pantu uuniin hautumaan. Ja joku meidän luokkatoverikin väliä tuli meidän kanssa syömään sitä meidän puuroa, ja välillä oli kamppailua veljen kanssa, kun sokerissa piti panna piiloon, äiti oli piilottanut avaimakin. Välillä avainta haettiin vimmatusta, missä sokeriavain on. Meidän kanssa kamppailussa avainta ei löydetty. Kouluaika oli minusta, minulle meni mukavasti, kun nyt ajattelin, että puhutaan koulukiusaamista niin paljon. Tietysti nämä tiedotusvälineet, radiot ja nämä tekee paljon asiaa, mikä on vaikuttanut tämmöisen näin. Ja on puhelimet ja jokaisella on puhelimet ja kännykät. Ja, että kun puhutaan koulukiusaamista, mä en tiedä mitä. Ei meidän aikana ollut yhtään koulukiusaamista. Mä en ollenkaan osaa tajutakaan, että kiusaa niin paljon, mutta ilmeisesti nämä tietoisvälineet tekee niin paljon, tämä haittaa tämmöisen asian. Voidaan tehdä puhelimen kautta vaikka mitään. Tietokoneen kautta vaikka minkälaisia jekkuja. Mä en tiedäkään, mitä kaikkea voi tehdä, mutta paljon varmaan voidaan tehdä. Mm. Koska mä oon niin ymmärrän, miten aina vaan puhutaan koulukiusaamista, vaikka koulu tekee nykyään kaikennäköisiä temppuja, että tämä koulukiusaamis loppuisi muuten. Mutta mä en tiedä meidän luokalta mitään kiusaamista nähnyt ollenkaan. Mä sanoin, että mä en tiedä koulukiusaamista yhtään mitään. Tuossa äsken mainitsit, että halusit jo silloin pienempänä, tai oman kouluaikana niin tänne liikunnalliselle alalle töihin, niin missä sinä sitten opiskelit? Piti valmistua ylioppilaaksi, vaati ylioppilastutkinto tässä näin, joka välillä voisi ajatella, että ei välttämättä tarvitsikaan ylioppilastutkinto. Kyllä voi liikkua muutenkin, että ilman. Kun pääsi ylioppilaaksi, niin sitten oli pyydettävä yliopiston voimistelulaitokselle Helsinkiin. Aha, joo. Se oli ihan
siellä valtava määrä pyrkijöitä ja 25 tyttöä, 25 poikaa valittiin, että kyllä siinä aika monelle karsinta käy ja kuka yleensä kutsutaan ensin paikalle. Niinpä. Et se oli, ja sitten oli erilaista, poimista oli paljon ja oli uintia ja sitten meidän keskusteluryhmä oli, jossa kuunneltiin kaikkia, mutta osallistui mukaan keskusteluun ja piti yrittää olla terävänä, kun oli tämmöinen keskustelu mukana. Niin, että tämmöinen karsinta oli siinä. Se oli aina jännittävä paikka, kyllä. Ja kun mä niin kuin kiitän Ylivieskan liikunnanopettaja Helen Tannerta, että meni toisen vuosikun aikana, me valittiin Hilman Jalkanen, oli tämmöinen Hilman tytöt. Mä tulin siihen valittu Hilman tyttöihin. Se oli hänen Suomen edustusryhmä. Ja puolitoista vuotta oli valittu, niin kun valmistui liikunnanopettajaksi 58, niin meillä oli silloin matka Brysselin maailmannäyttelyyn. Meillä tämä Hilman tytöt, meitä oli tuommoinen tusina vielä tyttöjä ja kuului tähän ryhmään. Ja meillä teetettiin Suomen yhtiössä, me tyköistä kävelypuut kaikille, ei mitään. Me täytettiin Helsingin lentoasemalla. Me yksistään Hilman tytöt ja ylioppilaslaulajat täyttivät lentokoneen kokonaan. Molemmat oli niinku ohjelmasuorittajia siellä. Niin me oli virallisia ohjelmasuorittajia siellä. Vai ja niin. Oli Suomi-ilta Brysselissä. En mä paljon muista ylioppilaslaulusta mitään, kun me aina kuulisin takana vaihtu ohjelma. Meillä oli varmaan 5-6-7 liikuntaohjelmaa ja sitten vielä tanhut lisäksi. Että mä olin juuri saanut tanhuja varten, mun äiti, mun kolisen mamma, osti minulle Antrean kansallispuvun. Ja nyt se on valitettavasti jäänyt mulle jotenkin pieneksi. Se on kutistunut kaapissa. Niin kuin näkyy, monille muillekin käy sama juttu, että kaapissa on kutistunut Antrean. Riikalle ja Kiialle tuolle annettu nyt. Että no niin. Kiialle se olisi varmaan ihan sopiva tällä hetkellä, kun Kia on vähän pidempikin vielä. Että mä kuljin Hyvinkäältä junalla kahtena vuonna. Joka päivä meni Hyvinkäältä juna. Ja sitten kun lakko, silloin tuli tämä koko yleislakko, joo, niin mä joku linja-auto kulki, että mä pääsin kumminkin Helsinkiin pääsin. 56. Ja, niin, joo, muistin mielipäivän aika, että kaikki lakkoili silloin. Ja, ja laitokselle kuljettiin samoin joka kentälle. Helsingin kentä tuli kouluttua aika lailla, että meillä kuljettiin autolla, linja-autolla sinne. Ja aina kun me päästiin linja-autoon, niin me arvaan, mikä me laulettiin. Me laulettiin, voi hei, Karjalasta Heili minä löysin. Se oli raiku tämä auto, kun me laulettiin, Karjalasta Heili minä löysin, oikein railakkaasti.